Tervetteille täältä maisemista tänne. Tervetteille sieltä Jutkelista tervetteille ja tosiaan tervetteille sieltä. On täällä tervetteille tosiaan. Tervetteille tosiaan. Ai onko tää zoomi mennyt vähän liikaa? Hups, zoomit on mennyt, miten menee? Vähän zoomasin takaisin päin. Niin tervetteille sinne ja tosiaan tervet sitten sinne ja täällä tällä kertaa niin katsellaan tässä vähän telkkaria. Me katsellaan tässä telkkaria, katsellaan ja kuten voitte päätellä, niin siellä katsotaan vähän Janne Katajaa, eli tommoista kuokoja Janne Katajaa kattelee siellä vähän ja tälle tää ilta on mennyt täällä ja tosiaan täällä mistä kuvataan uusi videokamera, tämmönen Sonyn kamera, Sony tota joo, kamera. Eli tämmönen Sonyn Digital HD Video Camera Recorder mallia HDR-CX405. Ja tuota, sellaisella me lähdettiin kuvailemaan ja tätä mitä kun olen katsonut, niin todella hyvät äänet tässä ulkona sisällä, kun olen katsonut arvostelua ja myös itse videota, niin tutkin tätä myös kuvanlaatu sisällä ja ulkona. Mikä tässä on parasta myös, tämä tunnistaa itse, että missä tilanteessa ollaan, tässä minkälaisessa valostuksessa ollaan, jos päivän mikä vielä, niin pääsen sen mukaan. Itse sitten tota sitä valostusta säättää silleen, että ei tarvitse siis ulkoista lamppua olla, vaan se itse sitä osaa sen mukaan vaihtaa sen automaattisesti ja sitten tapahtuu sellainen, että valostus on oikein ja kaikki näkyy niin kuin pitääkin. mutta että vähän märmässäkin sitten toimii sitä vähän toiminta myös. Sitten vähän kirkastaa. Joo. Mä voin näyttää pikaisesti vähän, että tota on minkä laitteja on, mitä tuolla tapahtuu. Näyttää vähän teille. Kentäs toi oikein päin. Tuolla. Mikäs tämmönen? Tollain. Tuolla on se malli. Tuo HDR-CX405. Eli tällä. Se ja kaikenlaista tällaista on ja tämmöstä, mutta kuitenkin itse kamerahan niin voi näyttää sen teille tuota vähän. Tarvitsen peiliä. Itse kamerahan on tuollainen. Tarkentaaks. Noin se tarkensi sinne. Se kamera on tuolla vain niin vähän suuntaan. Tuollainen. Että tällaisia mietteitä täällä on. Ja tosiaan nyt alkaa tiimille kuvaa tiiviimmin tulemaan näitä. Jos toisen suuntaan tätä pitää kääntää. Näin. Tiiviimmin tulee näitä videoita tonne YouTubeen, koska siitä on ollut puhelimella videota, mutta se on tosi kunnan kamerankin, koska on näitä zoomit kaikki Linuxilla. Ei, noin. Halunnut vähän semmoisen paremman kameran, tämmöinen oikein videokamera, koska parempaa kuvaa ja myös parempaa ääntä. Ja ottaa samassa myös tää hyvää kuva ja hyvää ääni. Eli kuvataan tuolla 810p:llä. Eli HD:llä. Tulee ja näin. Mut tällaista on tänään ja mä jatkan ton tänäpäivän kattomista. Saattaa mennä vielä tänään koneelle. Ei saata, kun ei pystyis meneenkin tänään vielä koneelle ja kattelen vähän se, mitä se tulee ja kaikkea tällaista, mutta mä kiittää, kun että me nähdään taas ensi videon parissa. Moi!